Jos mulla olis miljoonia, tietäisin miten ilo voisin silloinkin. Löysät vaatteet silloinkin, tili laulaa en keskity hintoihin. Dollari ja punna sekä dirhami tupuu. Tältä se tuntuu, kun osa maailmasta mieheltä puuttuu. Euro 20, euro 40, euro 50. Vaikka olis massia, niin housut näyttäis kassilta. Silti menisin miten menee, en kulkisi taksilla. Mutta ehkäpä mulla olis vitun komea idyyli. Syrjästä ihmisistä ja hyllys 100 000 vinyyliä. Silti varmaan tekisi samoja biittejä, samanlaisia biisejä, mut en mä stressais striimejä. Enkä kulkis koskaan mihinkään kiireellä. Antaisin mun friendienkin elää meikä siivellä. Hakisin tavaraa millä lisää sampleita audiotekniikan suoraan 2000 XL. Enkä ostais mitään upoutta korviket kamerat kun kuvasin vaan VX tonnisel. Enemmän massia, enemmän kirpparil pyörimistä ja sille varmaan oikeesti tapahtuu jos tällä lyöntiliks. Sekki Mersus räppi pauhaa kovaa